Täällä pelaillaan vähän bilistä. Muokulla, niin saatko? No. Wow. No niin, kuvaa. Okei. Älä kuvaa sitä palloa. Ei. Nyt mun vuoro. Ei ole sun vuoro. Nyt penkku vetää. Mun vuoro. Joo, nyt on Nisman vuoro. Minne sä vedät? Se ei osunut teidän palloa. Se ei osunut teidän palloa. Ihan sama. Kato, se näkyy. Älä vedä Pekku tohon sitten. Se legit näkyy. Nyt se on parempi. Haha. Ei kun näkyykö toi? Näkyy. Kyllä se näkyy. Mä otan peliä. Sen keskari. Noniin. Nyt penkku vetää. Ja ok. Sitten mä vedän. Mä vedän tuonne. Tuohon semmoisen. Ei. Ei, mä otan sen. Ui. Noniin, siinä oli meidän bilismatsi. Sano moikka, Benkku. Sano muista.